We want to continue our conversation about orthodoxy, orthopraxy, orthopathy. Jatketaan hieman tätä aihetta, ortodoksia, ortopatia. Mikä se olisi kolmas? And see how it changes our lives. Ja katsotaan, miten se ortopraksia, katsotaan, miten se sitten muuttaa meidän elämää. And you've been talking about that in your groups. Ja olette puhuneet siitä ryhmissä. And as we said, Luther was not the only person to go back to the book, to see what the book says. Ja niin kuin sanottu, niin Luther ei ollut ainoa ihminen, joka meni takaisin tuohon Raamatun sanomaan, että mitä sillä oikeasti sanotaan. And as you know, many of these reformers began to shape churches that would become state churches. Ja niin kuin tiedetään, monet näistä reformoista muuttivat kirkkoja, niistä tuli myöskin valtion kirkkoja. Let's see if we can work. Aha! Sieltä. IT and I are now communicating. Nyt IT-osaston kanssa toimitaan hyvin yhdessä. Last time I was right, just to be fair. I'm just saying. Viime kerralla minä olin oikeassa, ihan vaan niin kuin näin But rehellisesti. apparently there's a receiver part that they need, so we're communicating now. Ja nyt on vastaanotinkin kunnossa. Niin. I just want to say thank you to the IT team. They're Kiitoksia doing a lot of work. IT-tiimille. Tekette hyvää työtä. They're here very early and they work very late and they have to deal with all these funny cables and Ne things. tulee tänne paljon aikaisemmin ja lähtee paljon myöhemmin ja kaikkien näiden asioiden piuheen kanssa toimit. So, while Luther was developing his thesis and beginning to shape a movement that would become a Reformation, this gentleman, I think you recognize him, Henry VIII in England. Tässä on kuvassa on Henry VIII. Ja siihen aikaan, kun Luther rupesi muokkaamaan teesejänsä ja näitä muutoksiansa uudistamista kirkossa. Henry was having his own problems. Henryllä oli omat ongelmat. He was a good Catholic, a good Roman Catholic. Hän oli hyvä roomalaiskatolinen. And so he stayed in that center, right? The Roman Catholic Church, the Roman Catholic Church. Hän pysyi tässä puun tässä päävarressa. And because he was such a good Catholic, he wrote a paper against Luther. Ja koska hän oli hyvä katolilainen, niin hän kirjoitti paperin Lutheria vastaan. And he said that Luther was destroying Christianity. Ja hän kirjoitti, että Luther tuhoaa kristinuskoa. And because of that, the Pope gave him a special title. Ja tämän tähden Paavi sitten antoi Henrikille tämmöisen tittelin. And even the Queen of England carries that title today. Ja jopa Englannin Iso-Britannian kuningatar tätä titteliä edelleen kantaa. He's called the defender of the faith. Hän oli uskon puolustaja. Protector of the faith. Uskon suojelija. Right teaching. Oikea opetus. Now, the interesting thing. Se, mikä on mielenkiintoista. You want to know a secret? It's a secret. Pieni salaisuus tähän. He never wrote the paper. Hän ei koskaan itse asiassa kirjoittanut tätä paperia. Booth students, you're shocked, right? Jotkut ovat shokissa. Thomas More wrote the paper and Henry put his name on it. Thomas More kirjoitti paperia ja Henry pisti vain nimeä alle. Oh, come on. But Henry had a problem. Mutta Henryllä oli ongelmia. He needed a son to be his heir. Hän tarvitsi pojan perilliseksi. And he was unable to produce an heir. Ja hän ei pystynyt saamaan perillistä. And so he said to the Pope, I need to have a divorce. Niinpä hän sanoi Paaville, että mun pitää saada avioero. And the Pope was reluctant. Paavi ei halunnut sallia sitä. Because Henry's wife was from Spain and she was a very good Catholic. Koska Henryn vaimo oli Espanjasta ja hänkin oli hyvä katolinen. Now, this isn't his wife. This is his daughter Elizabeth. Tämä ei ole se vaimo, tämä on Henryn tytär Elisabeth. And in fact, Henry had many wives. Henryllä oli monia vaimoja. And none of them were able, except for Edward, to produce a son. Kukaan heistä ei kyennyt saamaan poikaa. But Henry was a wrestler. Mutta Henry oli painija. And so all the wives were to blame, not Henry. Joten vaimoissa oli kaikissa se syy, ei hänessä. Today we might say Henry had another problem, but we tänään won't talk voitaisiin about ajatella, that. että Henryllä oli joku muukin ongelma. At the end of the day, Elizabeth took up this idea of a English Reformation. Jossakin vaiheessa Elisabeth otti sitten tämän ajatuksen englantilaisesta reformaatiosta. But unlike Luther, Henry had no quarrel with Catholic doctrine and practice.
Mutta niin kuten verrattuna Lutheriin, niin tällä Henryllä ei ollut mitään ongelmia katolilaisen opin kanssa. And so while the English church broke away because Henry needed a divorce, they kept the same doctrine. Että vaikka Englannin kirkko erottui tästä katolisesta, koska Henry tarvitsi avioeron, niin he kuitenkin pitivät saman opin. Are you okay? That was tough. Okay, good. It was over the years between Henry and Elizabeth's ascension that the English church began to shape its own reformation, its own ideas of good doctrine and good practice. Ja sitten vuosien saatossa niin tämä Englannin kirkko rupesi muodostamaan omaa oppiansa ja panemaan sitä niin kuin järjestykseen. And out of Elizabeth, she issued the act of toleration, that Catholics and Protestants would no longer fight and kill each other. Ja Elisabeth sitten pani tämmöisen joku lain pystyyn, eli että hyväksytään toisista, että katoliset ja protestantit eivät sitten kiistelisi enää keskenään. It's a very simple idea. Hyvin simppeli ajatus. If this side is Catholic, jos tämä puoli on katolilaisia, and this side is the Protestants, nämä ovat protestantteja. You may disagree with what they believe in. Voitte olla eri mieltä siitä, miten You uskotte. may disagree with their practice. Ja te voitte olla eri mieltä heidän toimintatavoistaan. But if we are all Christians, if we all believe the Council of Nicaea, mutta jos me olemme kaikki kristittyjä, jos me kaikki uskomme niin kuin siellä päätettiin siellä Nikean kirkolliskokouksessa, then why would we kill each other? miksi sitten tappaisimme toisiamme? So the act of toleration sounds very complicated, and it's a very complex document, but the idea is very simple. Se on hyvin monimutkainen dokumentti tämä Act of Tolerance, eikä tämä, että hyväksytään toisemme, mutta se perusajatus on hyvin yksinkertainen. If the book says love your neighbor, jos Raamattu sanoo, että rakasta lähimmäistäsi the way you love yourself, samalla tavalla kuin rakastat itseäsi, then why would you kill your neighbor? minkä takia sitten tappaisimme naapuri? And if you are both Christians, why would you kill each other? You belong to the same family tree. Ja jos olette kaikki kristittyjä, niin te kuulutte kaikki lähimmäiset siis samaan tähän sukupuuhun. It's a very simple idea. Hyvin yksinkertainen ajatus. But it would solve so many problems in the world today, in the 21st century. Tänä päivänä nähdään paljon ongelmia. Remember I talked about the Orthodox branch. Muistatte, puhuin tuosta ortodoksi oksasta. I said in 1054. 1053. They broke away from the Catholic Church. Ne erosivat tuosta katolisesta kirkosta. But they did more than that. Mutta he tekivät myös enemmän kuin vain tuon. The patriarch of the Orthodox Church, ortodoksikirkon patriarkka, and the Pope of the Roman Catholic Church, ja Rooman katolilaskirkon paavi, excommunicated each other. Eivät enää olleet missään tekemisissä. Now, do you understand the idea of excommunication? Ymmärrättekö te tämän excommunicate? It means that you cannot be in the community anymore. You are pushed outside. Että te ette voi olla enää yhteydessä, ette voi olla esimerkiksi ehtoollisyhteydessä, te olette kokonaan erotettu. But it's not that kirkon kirous. Okay. It's not that we only put you outside of this room or this church. Ei vaan se, että heittäisimme teidät pois tästä huoneesta. Excommunication is very powerful. We put you outside of heaven forever. Se ekskommunikaatio tarkoittaa siis sitä, että me panemme teidät, ajamme pois taivaasta ikuisiksi ajoiksi, pois pelastuksesta. So if I'm the Pope in Rome and you're the Patriarch, I said, you can never come to church again and you can never go to heaven. Eli jos minä olen paavi, niin minä sanon, että sinä ortodoksille, sinä et voi koskaan tulla kirkkoon enää ja sinä et koskaan pääse taivaaseen. Aren't you glad the DC can't excommunicate you? Eikö ole mukavaa, kun TC ei voi näin tehdä? Not only in this present appointment, but forever, all of eternity. Wow. Näin ei voi tapahtua. It's only recently that they have stopped doing this. Ja ihan vasta viime aikoina tämä lopetettiin. The job of every new pope and every new patriarch, first thing, Monday morning, I have to excommunicate the other guy. Jokaisen paavin ja jokaisen patriarkan ensimmäinen tehtävä maanantai-aamuna, mun pitää kirjoittaa toinen. John Paul II said, this is crazy. Johannes Paavali II sanoi, että tämä on ihan hullua. It's not in the book. Sitä ei ole kirjassa, Raamatussa. So he went to visit the patriarch. Niinpä hän lähti tapaamaan patriarkkaa. And he said, I don't like your shirt, but you can stay in the church. It's okay. Sanoi, että en tykkää, en pidä paidastasi, mutta voit kuitenkin pysyä kirkossa.
Have we reconciled everything? No. But we've agreed not to kill each other and agreed not to excommunicate each other. And we are brothers in Christ. Eli emme edelleenkään ole samaa mieltä kaikessa, mutta päätämme, että emme tapa toisiamme, emme kiroa toisiamme. Olemme sisaria veljiä Kristuksessa. Elizabeth was able to do the same for England, for the Catholic Christians and the Protestant Christians. She said, let's agree that we can disagree and still worship without killing each other. Elisabeth teki saman siis sillä Englannissa protestantisen kirkon ja katolisen välillä. Ollaan eri mieltä, mutta ei olla kuitenkaan vihollisia. So, the English Reformation results in the Anglican Church, or the Church of England. Englannin reformaation tuloksena syntyi anglikaanikirkko. The Lutheran Reformation, the Lutheran Church, and you know the state churches. Lutherin reformaation tuloksena syntyi Lutherin kirkko. For Scotland, you have the Presbyterian Church, Church of Scotland. On presbyterian kirkko. You okay? Yes. Church of Scotland. So, our Reformation branch has many branches as well. Eli tässä meidän reformaatiokin oksassa, siinäkin on monia eri oksia. So you can see your t-shirt, right? That main trunk, Catholic Church, they left off the Orthodox one, I think, on your t-shirt, but they've put in all the Reformation ones. Eli on tämä pääpuu, ja siitä lähti vasemmalle ortodoksi oksa ja toiselle puolelle tämä reformaation oksa myöhemmin. Now you may say, Colonel Ian, where are you taking us and why? Nyt mietit, että eversti Ian, mihin olet viemässä meitä ja miksi? I want to show where you are on this tree as a salvationist. Haluan näyttää teille, että mihin te kuulutte tässä puussa pelastusarmeijalaisina. And I want you to remember that you are people of the book. Ja haluan teidän muistavan, että te olette ennen kaikkea Raamatun ihmisiä. And you must remember that the book is below here as well. Muistetaan, että tämä sana, kirja on myöskin ihan täällä juurten tasolla. It was the Old Testament. Siellä oli Vanha testamentti ja Esra. We sit on Judaism. Our foundation is Judaism, Old Testament. Eli meidän perintö on siellä juutalaisuudessa, Vanhassa testamentissa. New Testament. Ja Uusi testamentti. And then our councils, our doctrines, our practice, our belief. Ja sitten oli nämä kirkolliskokoukset, meidän opinkappaleemme, miten me uskomme, miten me toimimme. If we believe that Jesus is properly God, then we believe there must be 3 persons in the Godhead, doctrine 3. Jos uskomme, että Jeesus oli myös tosi Jumala, niin uskomme, että siinä täytyy olla 3 persoonaa tuossa jumaluudessa. If we, with the reformers, say we must get back to the book, like Ezra, we must see what's in the book. Niin kuin reformaatiossa sanotaan, että meidän pitää mennä takaisin tähän kirjaan, just niin kuin Esrakin, meidän pitää nähdä, mitä siellä sanotaan. Then doctrine 1, everything we believe must be in the book. Eli opinkappale 1, kaikki mitä uskomme, sen täytyy löytyä täältä kirjasta. So we believe that God is creator and preserver of everything, doctrine 2. Uskomme sen, että Jumala on kaiken luoja ja ylläpitäjä. Tertullian helped us to understand God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, doctrine 3. Opinkappale 3 ymmärrämme Jumalan isänä, poikana ja pyhänä henkenä. Doctrine 4, about Jesus, man and God. Ja opinkappale 4, Jeesus, tosi Jumala ja tosi ihminen. The next doctrines talk about us and our sin. Seuraavat opinkappaleet puhuvat meistä sitten ja synnistämme. Talks about the sacrifice of Christ and how we can be justified. Luther, justified by faith. Siinä puhutaan meidän vanhurskauttamisesta ristin tähden ja uskon tähden. All of these things inform our belief. They present themselves in our practice and they shape who we are. Ja kaikki tämä on meidän, miten me uskomme, ja se muokkaa käyttäytymistämme ja muokkaa meitä, mitä me olemme ihmisinä, minkälaisia olemme. And so we have the Anglican Church. Ja niin siellä on se anglikaanikirkko. You may recognize this gentleman. Anyone know this gentleman? Kuka tietää tämän herran? Excellent, good for you. Which one? There are 2. Excellent. John Wesley. Good. In fact, there are many. There were many children in this family. Tässä perheessä oli monia. But John is the one we know. Johnin me tunnemme. And he was an Anglican priest. Ja hän oli anglikaanikirkon pappi.
His father was an Anglican priest. Hänen isänsä oli Anglikanin kirkon And when he was old enough, John and his brother Charles went to Oxford to train and be educated and then ordained. Ja kun he olivat tarpeeksi vanhoja, John ja hänen veljensä Charles, kun se oli, menivät Oxfordin yliopistoon opiskelemaan ja he valmistuivat. Charles became a lawyer. Charlesista tuli lakimies. And John was ordained and went to work for his father. Ja Johnista tuli pappi, meni työskentelemään isälle. Now, I don't know how many of you have worked for your father. Kuinka moni teistä on työskennellyt isällensä? It sometimes doesn't work out very well. Siinä ei aina käy hyvin. And the same with these two. Ja näillä kahdella kävi juuri näin, ettei mennyt ihan hyvin. Charles said to his brother, there's a new opportunity in the new land, North America. Charles sanoi tälle veljellensä, että tuolla uudessa maassa, Amerikassa, siellä on uusi vaihtoehto, I'm going to take up a legal position. Why don't you come with me and look after the church? They need a priest. Mä menen sinne töihin, tuun mukaan ja aloita kirkkotyö siellä. So John agreed. He said this would be a good idea. Ja John sanoi, että tämä kuulostaa hyvältä ajatukselta. They got on the ship and they were halfway there. He menivät laivaan ja olivat puolessa välissä matkaa. A huge storm. Kauhea myrsky. And John was afraid for his life. Ja John pelkäsi elämänsä puolesta. He'd never experienced a storm at sea. Hän ei ollut koskaan kokenut myrskyä merellä. I'm going to die. Minä kuolen. But while he was worried, kun hän oli huolissaan siinä, he heard people singing Christian songs. Hän kuuli ihmisten laulavan kristittyjä lauluja. And he said, what's wrong with these people? Hän sanoi, että mikä näillä ihmisillä on vialla? Don't they know we're going to die? Why are they singing songs? Why are they happy? Eikö ne tiedä, että me kuolemme? Miksi he laulavat lauluja? So he went down and said, what's wrong with you? Hän meni sitten alas sinne ja kyseli, että mikä sinussa on vikana? Don't you know we're going to die? Ettekö tiedä, että kuolemme? He said, well, we might, but we're not worried. Voi olla, että kuolemme, mutta ei se meitä huolestuta. We are saved. Me olemme pelastettu. We know that heaven waits for us. Me tiedämme, että taivas odottaa meitä. And so we are giving praise because God is our preserver. Jotenka me laulamme ylistystä, kun Jumala pitää huolen meistä. John wrote in his diary. Ja John kirjoitti päiväkirjaa. And you should have a look online. Most of John Wesley's writings has been translated into many languages and it's online. Voitte löytää niitä John Wesleyn kirjoituksia netistä. He wrote in his diary that day he realized. Hän kirjoitti päiväkirjansa, että tänä päivänä hän ymmärsi, that most of his faith was in his mind. He knew, but he hadn't experienced. Hän ymmärsi sen, että suurin osa hänen uskostaan on vain hänen päässään. Hän ymmärtää asioita. And he wrote, he said, I went to North America to save the Indians, but I discovered I wasn't saved myself. Hän kirjoitti, että lähdin Amerikkaan pelastamaan intiaanit, mutta ymmärsin, että en ollut itse vielä pelastunut. Now that raises an interesting question. Tästä syntyy mielenkiintoinen kysymys. He had all the knowledge, he had degrees. Hänellä oli kaikki tieto, hän oli käynyt yliopiston. He was even a priest, he did all the right things. Hän oli pappi, hän teki kaikki oikeat asiat. But his heart had not experienced. Mutta hänen sydämensä, siellä ei ollut sitä kokemusta. Now the Salvation Army is very clear. The most important thing is that you experience salvation and sanctification, the indwelling of the Holy Spirit. Pelastusarmeijakin on hyvin tarkkana siitä, että kaikkein tärkeintä on se, että sinä koet henkilökohtaisen pelastuksen. Because of this experience, John Wesley began to explore these three aspects. And what does it mean to have a personal experience of Christ? Ja tämän kokemuksen takia John Wesley rupesi tutkimaan näitä asioita ja erityisesti sitä, että mitä tarkoittaa se, että sinulla on oma henkilökohtainen kokemus Jeesuksesta. The job in North America didn't last. It didn't go very well. Se Pohjois-Amerikan työ ja tehtävä siellä ei mennyt oikein hyvin. Charles was doing well, was promoted in his profession, but John didn't do well. Charlesilla meni hyvin hänen työssään, mutta Johnilla ei mennyt hyvin. Again, you need to read the full story in his diary. Kannattaa lukea se koko tarina sieltä. But the short version. Mutta lyhyt versio siitä tarinasta. He fell in love. Hän rakastui. There was a lady in the congregation that stole his heart. Seurakunnassa oli nainen, joka vei hänen sydämensä. And he went to her one day and said, God has told me you will be my wife. Ja hän meni tälle naiselle yhden kerran, että Jumala kertoo minulle, että sinusta tulee minun vaimoni. And she said, that's interesting, he hasn't told me. Ja vaimo sanoi, että mielenkiintoista, että minulle hän ei ole puhunut mitään.
And he pursued her, and she kept saying, "No, I love this other guy. God has told me this is the one for me." John sanoi, että ei kyllä sinä olet minulle, ja nainen sanoi, että eikö mä rakastan tuota toista miestä. Now, John made a mistake. John teki virheen. He excommunicated her. Hän kirosi tämän naisen. The congregation went crazy. Seurakunta meni sekaisin. The core council went mad. Osastoasian neuvottelukunta meni ihan sekaisin. And one night, his brother Charles knocked on the door. Ja eräänä iltana Charles koputti oveen, velipoika. "Come on, John, come on." Tule John. Why? Miksi? The church is coming here with torches and they're going to burn you. Kirkko on tulossa tänne soihtujen kanssa, he aikovat polttaa sinut. So John had to run away and return Johnin to piti England lähteä karkuun. and take up a new position. Ja hän piti ottaa uusi tehtävä vastaan. He did get married eventually, but it didn't work out very well either. So you need to read that story. That's another day. Hän meni myöhemmin naimisiin, mutta sekään ei päättynyt kovin onnellisesti. He used to travel a lot, almost thousands of miles every year on horseback. Hän matkusti hevoskärryillä tuhansia mailia joka vuosi. And his wife said, "I never see you, you never send flowers, you're never home for supper." You can Vaimo get the valitti, idea. sä et ole kotona lounasaikaan, sä et ole koskaan kotona, sä et tuo kukkia, et tee mitään. I only say these things to remind you that sometimes we think of these people as very high and powerful and mighty, but they're just like us. They have problems as well. Puhun tästä sen takia, että joskus me ajatellaan näitä ihmisiä hyvin pyhinä ja mahtavina, mutta ne oli ihan tavallisia ihmisiä just niin kuin mekin. The interesting woman in this story is their mother. Mielenkiintoinen henkilö tässä tarinassa on heidän äitinsä. While we think of John and Charles as the founders of the Methodist movement and eventually the Methodist Church, it was really their mother who shaped their thinking. Kun me ajattelemme Johnia ja Charlesia metodistikirkon ja liikkeen perustajina, niin kaikessa oli, äidillä oli iso rooli tässä. Their father was high church, Heidän isänsä oli tämmöinen korkeakirkollinen, meaning ritual, sacrament, confession. rituaaleja, sakramentteja, näitä tämmöisiä But their liturgioita. mother was low church, Mutta heidän äitinsä oli tämmöinen hyvin matalakirkollinen. relationship, the poor, Hän puhui köyhistä experiencing Christ. ja suhteista ja näistä kokemuksista Jeesuksen kanssa. But she made a point with every one of her children to spend time every week having devotionals, personal devotion. Ja hän vaati kaikkia lapsiansa pitämään joka viikko semmoisia henkilökohtaisia hartaushetkiä. She read the book. Hän luki kirjaa. She prayed with them. Hän rukoili heidän kanssaan. She said, "This is what you should do to be a good Christian." Hän sanoi, että näin sinun pitäisi toimia ollaksesi hyvä kristitty. And because the book says, "Love your neighbor," you should love the poor. Koska Raamattu sanoi, että rakasta lähimmäistäsi, teidän pitää rakastaa. How many know how many children she had? Tiedättekö, kuinka monta lasta hänellä oli? I have one hand. How many? Kuinka monta? 19 children. 19 lasta. 19. 19. Are you surprised? Oletteko yllättyneitä? You have to remember there's no television. Siellä ei ollut televisiota. 19 children. 19 lasta. There's only 7 days a week, so how do you pray with 19? On vain 7 päivää viikossa. Kuinka rukoilet 19 kanssa? I think this woman's amazing. Uskon, että tämä nainen on todella ihmeellinen. I think her influence on theology and practice and experience Hänen vaikutuksensa teologiaan ja kokemuksiin ja toimintaan. it was so strong that when John and Charles went to university, they formed their own Bible study group. Sillä oli niin paljon merkitystä, että silloin kun John ja Charles meni yliopistoon, niin he aloittivat omat raamatturyhmänsä siellä. I think they might have been afraid of mom. Se on pelätä nunnea. So Ei pelätä äitiänsä. So once a week they would get together to study the Bible Kerran viikossa he tulivat yhteen tutkiakseen raamattua and to pray together. ja rukoillakseen yhdessä. They had a method, a way of studying the Bible. Ja heillä oli tietty metodi, miten he tutkivat raamattua. And so some of their friends gave them a nickname. They kind of abused them by saying, "Oh, you're Methodists. You have that method." Jotkut ystävät antavat sitten heille tämmöisen niin lempinimen, ihan vähän pilkallisenkin, että te olette tämmöisiä metodisteja. So while I think of John and Charles, I really remember their mother as the one who created a Methodist movement. Kun mä ajattelen Johnia ja Charlesia, niin mä ennen kaikkea mietin heidän äitiänsä, sinä, joka loi tämän metodistiliikkeen. John would preach in the morning. He would preach theology.
John saarnasi aamuisin, hän saarnasi teologiaa. Sunday morning, he would deliver his sermon. Sunnuntai-aamuna hän saarnasi. He would work through all the theology, belief, practice, heart. Hän kävi näitä aiheita, justiin teologia-aiheita, mitä uskomme, miten toimimme. And during the day, Charles, his brother, would take those ideas and put them into songs. Ja päivällä Charles ottaa näitä ajatuksia ja tekee niistä lauluja. And in the evening service, they would sing the theology. Ja iltakokouksessa he laulavat tätä teologiaa. So when you are playing here, I'm remembering Charles. Kun te soitatte täällä, niin minä mietin Charlesia. The songs in our songbook are about the theology, the belief, the doctrine, the things we do. Meidän laulukirjan laulut ovat sitä teologiaa, mitä uskomme, miten toimimme. Now I'm going to say something that will upset the officers. Nyt sanon jotakin sellaista, mikä suututtaa upseereita. You work very hard on your sermon, Teette kovasti töitä saarnojenne vuoksi, but by Monday morning nobody remembers. mutta maanantai-aamuna kukaan ei muista. But on Monday morning they remember the song you sang. Mutta maanantai-aamuna he muistaa niitä lauluja, mitä laulettiin. Sometimes I sing them in the shower. Joskus laulan niitä suihkussa. Sometimes I sing when I'm driving. Joskus lauleskelen kun ajan. If I'm very bored in the boardroom, sometimes I sing. Joskus neuvotteluhuoneessakin saatan lauleskella, se on oikein tylsää. But our sung theology is very much a part of our tradition and our heritage coming Meidän from the laulettu Wesleys. teologia on hyvin iso osa meidän perintöä. And the Salvation Army is known because we have that joy that Colonel Wendy spoke about, the joy that comes through, even the hardest times. We sing because we have this experience. Me pelastusarmeija tunnetaan siitä, että meillä on se ilo, ja me laulamme sitä iloa lauluillamme, ja siitä meidät tunnetaan. And so if we think of our tree, Jos ajatellaan tätä puuta, all the way up, the Reformation, ihan sinne ylös asti, siellä oli sitten tämä reformaatio. the Anglican Church, Anglikaanikirkko syntyi siellä. the branch of the Methodist Church, Sitten siitä syntyi tämä metodismi-oksa. and then we know, Verso. let me just see if I'm catching up with my slides. Here we are. Let's go back one. Everyone recognize this gentleman? Tunnistaako kaikki tämä herra? This is a younger picture. Tämä on semmoinen vähän nuorempi kuva hänestä. Usually you see him very old, very gray, long beard. Joskus näette hänet vanhana ja valkopartaisena. Oh. I always think he's saying, when will the meeting be over? Tämä kuva, että mä aina mietin sitä hänestä tähän, että milloin tämä kokous on loppu. If you go to Kenya, in the central core, there are two very big pictures, almost 7 feet tall by 5 feet wide. Kenya. Keniassa on Nairobi. Nairobin salissa, niin siellä on semmoinen valtavien kokoiset kuvat. There are 3,000 soldiers, all in their uniforms. 3000 sotilasta univormussa. Sometimes a meeting can be 4-5 hours long. 4-5 tuntia kestävät kokoukset. And it's wonderful. Ja se on hienoa. But the general is, oh. Kenraali on siellä kuvassa tällä lailla. And Catherine is on the other side saying, Bill, come on, it's not over yet, pay attention. Ja Catherine on vieressä sanomassa, että William, koetapa kestää, tämä ei ole vielä ohi. But you'll know that William was a Methodist preacher. Tiedätte ehkä, että William Booth oli metodisti, pappi, saarnaaja. Are we together? Kaikki vielä mukana. We've come a long way. Ollaan tultu pitkä Right. matka. Usually we would take maybe 15 weeks to get you here. Yleensä kestää ehkä 15 viikkoa, että päästäisiin näin pitkälle. But from the Methodist, the Salvation Army. Metodismista syntyi pelastusarmeija. There are many wonderful stories I haven't told you, but take the course and then you'll hear more. Siellä on paljon hienoja tarinoita, mutta menkää kurssille ja tietäkää vähän enemmän näistä sitten. But William felt called to be a Methodist preacher, and he was very successful. William koki kutsun tulla metodisti saarnaajaksi ja hän oli hyvin menestyksekäs siinä. He had a charisma, a power that would draw people and hold their attention. Hänessä oli sellainen karisma, sellainen voima, joka veti ihmisiä jatkuvasti puoleensa. And he was introduced to Catherine Ja hänet esiteltiin and found Catherineille. a soulmate, someone who also had passion and strong convictions about belief and doctrine. Catherineista hän löysi tämmöisen sielun kumppani, jolla oli vastaavalliset uskonkäsitykset. And they built many large congregations. Ja he synnyttivät monia isoja seurakuntia. But one day, Mutta yhtenä päivänä William came home and said, I have found my destiny.
William tuli kotiin ja sanoi, että olen löytänyt kohtalomme. You can see Catherine looking at him. Catherine katselee häntä. Really? Tosiaan. I've got all the children to look after. I had to make supper. I had to clean your clothes. And now you tell me you found your destiny. Mulla on lapset tässä ja pitää tehdä ruokaa ja pitää löytää vaatteita. Nyt sä tulet kertomaan, että sinä olet löytänyt kohtalosi. But William said, the Holy Spirit has been talking to me. William sanoi, että Pyhä Henki on puhunut minulle. He's saying that we must reach out to the poor, the ones that don't come into the church, the ones that are left outside. Sanoin, että meidän pitää kohdata, löytää nämä köyhät ja ne, jotka eivät tule kirkkoon, eivät pääse sinne, vaan jotka jäävät ulkopuolelle. I want to talk to them about salvation. Haluan puhua heille pelastuksesta. I want to talk to them about this freedom in Christ. Haluan puhua heille tästä vapaudesta Kristuksessa. But more than that, Mutta vielä enemmän, salvation is only the first step. myöskin siitä, että pelastus on vain ensiaskel. I want to talk to them about sanctification, becoming like Him, becoming like God. Haluan puhua heille myöskin pyhittäytymisestä, tulla enempi Jeesuksen kaltaiseksi. Let's turn back to the book of Colossians. Mennään kolossalaiskirjeeseen. We're looking at chapter 1. Katsotaan lukua 1. And you remember we looked at verse 15 where we said that Jesus is the very image, the real representation of God. Ja siellä luvussa 1 jakeessa 15 sanottiin, että Jeesus on näkymättömän Jumalan kuva. I want you to go down to verse 21. Mennään jakeeseen 21. I'm going to ask my friend to read 21 and 22 for us. Luen teille täältä kolossalaiskirjeestä ensimmäisestä luvusta jakeet 21 ja 22. Tekin olitte ennen Jumalasta vieraantuneita ja häntä kohtaan vihamielisiä, kun elitte pahojen tekojenne vallassa. Mutta nyt hän on tehnyt teidän kanssanne sovinnon, kun Kristus omassa ruumiissaan kärsi kuoleman asettaakseen teidät pyhinä, nuhteettomina ja moitteettomina Jumalan eteen. When William Booth began his street ministry, he was focused on salvation, getting people saved for Christ. Kun William aloitti saarna tehtävänsä, niin hän keskittyi siihen, että ihmiset tulisivat pelastetuiksi, tulisivat Kristuksen luo. But later in his ministry, he and Catherine experienced on a personal level the indwelling of the Holy Spirit. Mutta myöhemmin sitten hän ja vaimonsa Catherine kokivat Pyhän Hengen sen vaikutuksen ja läsnäolo. It's what Luther talked about when he said, I suddenly felt a warming, justified by faith. The Holy Spirit was teaching and convicting him. Sama mitä Luther sanoi, että yhtäkkiä koin vahvasti sen vanhurskautuminen uskon tähden, ja sama Pyhä Henki kosketti Lutheria silloin. It's what John Wesley talked about. Tästä myöskin John Wesley puhui. I was afraid of dying because I had no personal experience. Minä pelkäsin kuolevani, koska minulla ei ollut henkilökohtaista kokemusta. And then one day in his ministry at Aldersgate, he suddenly felt the presence of the Holy Spirit, filling him, overflowing him, giving him a new sense of assurance. Yhtenä iltana hän koki Pyhän Hengen laskeutuvan ja täyttävän hänet ja antavan aivan semmoisen suunnattoman uudenlaisen ilon ja riemun. So both William and Catherine began to talk about full salvation. Jotenka William ja Catherine rupesivat puhumaan täydellisestä pelastuksesta, täydestä pelastuksesta. The book is not about getting you saved. Raamattu ei ole vain sitä, että kuinka sinä pelastuisit. The book is about returning you to being like God, holy, complete. Kirja kertoo siitä, Raamattu kertoo siitä, että kuinka voit tulla pyhäksi. Yes, salvation must be the first step. Recognize your sin, ask for forgiveness. Ensimmäinen askel on se, että tunnistat ja tunnustat syntisi ja pyydät anteeksiantoa ja astut pelastukseen. But much more than that. You need to ask to be made into His likeness. Mutta vielä enemmän pitää sinun pyytää, että voisit tulla ja kasvaa enempi Jeesuksen kaltaiseksi. To be like Jesus. Tulla kaltaisesti Jeesus. To be like Jesus. Tulla Jeesuksen kaltaiseksi. To be like our Heavenly Father, perfect and holy. Kasvaa semmoisen Jumalan kaltaisuuteen, täydellisyyteen. Is that possible? Onko se mahdollista? The book says it's possible. Raamattu sanoo, että se on mahdollista. So if we are people of the book, jos me olemme kirjan ihmisiä, Raamatun ihmisiä, then this doctrine must also be ours. Niin tämäkin opinkappale ja oppi pitää meillä olla. Which doctrine tells us about holiness?
Mikäs uskon opinkappale puhuu pyhityksestä? Good. Number 10. Have you got Numero it? 10. Read for us. Me uskomme, että kaikkien uskovaisten etuoikeutena on tulla kokonaan pyhitetyiksi ja että koko heidän henkensä, sielunsa ja ruumiinsa voi säilyä nuhteettomana meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen. We believe. Me uskomme. It is the privilege of all believers Se on jokaisen uskovan etuoikeus. to be wholly sanctified. Kokonaan pyhitetty. Not just a little part, Ei vain pieniä osia. but wholly sanctified. Koko pyhitys. My thinking, Ajatukseni, my behavior, käytökseni, my heart, sydämeni. to be made again in His image as He intended me to be. Tehty hänen kuvan kaltaiseksi, niin kuin alun perin tarkoitettu. That's what Colossians is saying. Tästä kolossalaiskirje kohta puhui. Once you were alienated from God because of your sin, no relationship. Ennen olitte erossa Jumalasta syntienne tähden, ei ollut mitään suhdetta. And then because of the sacrifice, you are reconciled with God. Ja Jeesuksen uhrin takia teidät on nyt uudelleen, teidät on sovitettu It Jumalan says you are kanssa. enemies in your mind and your behavior, Olitte vihollisia mielessänne ja käytökseltänne, but He has reconciled you, brought you back together. mutta hän on tuonut teidät takaisin yhteen. And more than that, Ja vielä enemmän, He has made you holy like Him. hän on tehnyt teistä pyhät niin kuin hän on. No amens. Eikö aamenia? I was on my way to hell and going very fast Olen kova vauhtia menossa helvettiin, when Jesus said, Ian, Ian. kun Jeesus sanoi, että Ian, I was only 7 years old. olin vain 7-vuotias. And there are many who say children cannot make a confession, cannot become Christians. Monet sanovat, että ei lapsista voi tulla kristittyjä, eivät he voi tunnustaa. But Catherine, like John Wesley's mother, said, no, children can make decisions. Mutta Catherine ja kuten John Wesleyn äiti sanoivat, että lapsetkin voivat tehdä päätöksiä. And at 7, I heard Jesus calling, Ian, come. 7-vuotiaana kuulin Jeesuksen kutsuvan minua I made a decision. ja tein päätöksen. As I grew older, I made another decision. Kun kasvoin vanhemmaksi, tein toisen päätöksen And another decision about officership. ja uuden päätöksen myöhemmin upseeruudesta. And more decisions as I continue to be His disciple. Ja yhä enemmän päätöksiä, kun jatkan hänen opetuslapsenaan elämistä. And so my understanding today is much broader, much deeper than when it was 7. No, ymmärrykseni on paljon laajempi ja syvällisempi tänä päivänä kuin silloin, kun olin 7-vuotias. But the experience is the same. Mutta kokemus on sama. When I was a young teenager, I saw a Roman Catholic priest. Nuorena teini-ikäisenä näin roomalaiskatolisen papin. And he had many degrees. Ja hänellä oli paljon tutkintoja. And I thought, here must be a very wise man. Ja ajattelin, että hän on varmasti viisas mies. So I said, after all these years of study and all these degrees, what have you learned? Ja kysyin, että näiden kaikkien vuosien jälkeen, mitä olet opiskellut, niin mitä olet oppinut? And he looked at me. Hän katsoi minua. And I thought, okay, this is going to be wonderful. Ja ajattelin, että tästä tulee mahtavaa. And he says, I've learned a simple thing. Ja hän sanoi, että olen oppinut yksinkertaisen asian. Jesus loves me Jeesus rakastaa minua, because the Bible tells me so. koska Raamattu sanoo niin. He had gone on a long journey. Hän oli ollut pitkällä matkalla. But my experience as a 7-year-old, I knew Jesus loved me because I read it in the book. Ja minä 7-vuotiaana tiesin jo, että Jeesus rakastaa minua, koska olen lukenut sen kirjasta. And I experienced it in my heart. Ja tunsin sen, koin sen sydämessäni. All the degrees and all the study in the world will help you to understand. Kaikki tutkinnot ja kaikki tutkimiset auttavat sinua ymmärtämään. But if it doesn't change the way you act, Mutta jos ei se vaikuta siihen, miten sinä käyttäydyt, and if it hasn't changed your heart, jos ei se ole muuttanut sinun sydäntäsi, Catherine would say, you haven't got it. Catherine sanoisi, että sinulla ei ole nyt sitä. You can study holiness all you want, Voit opiskella vaikka kuinka paljon pyhitystä, but if you haven't experienced it, mutta jos et ole kokenut sitä, you haven't got it. sinulla ei ole sitä. And I always like what she says next. Ja sitten pidän kovasti siitä, mitä hän sanoi seuraavaksi. If you haven't got it, you better get it. Jos ei sinulla ole sitä, niin on parempi, että hankit sen. Don't play around. Älä pelleile. Jump in. Hyppää mukaan, älä ympärillä vaan pyöri. Get the whole story. Ota koko tarina, koko juttu. Interesting for me,
1865, when William and Catherine and others are shaping the Salvation Army. Mielenkiintoista on, kun 1865 William ja Catherine muut muokkasivat pelastusarmeijaa. There was another young man. Siellä oli eräs nuori mies. His name is Hudson Taylor. Hänen nimensä on Hudson Taylor. And at the same time William is praying for the Salvation Army, Hudson Taylor is praying for China. Samaan aikaan kun pelastusarmeija rukoili, William Booth rukoili pelastusarmeijaa, Hudson Taylor rukoili Kiinan puolesta. He was asking that 12 young men would go with him to China. Hän pyysi, että 12 nuorta miestä lähtisi hänen kanssaan Kiinaan. He was praying that the Holy Spirit would fill their lives and call them to a distant land and a distant mission. Hän rukoili, että Pyhä Henki täyttäisi heidät ja veisi heidät, kutsuisi heidät sinne kaukaiseen maahan. If you come back tonight, you're going to hear a little bit about China. Jos tulet tänä iltana takaisin, niin saatte kuulla tästä Kiinasta vähän. But something I want you to remember. Mutta haluan, että muistatte jotain. Have you noticed that all these men have beards? Huomasitte, että kaikilla näillä miehillä oli parrat. You must remember this, it's very important. All the men with beards, right? Miehillä on parrat. Thank you very much, you've been very patient. Olette ollut, kiitoksia paljon. We're going to have lunch. Nyt on lounas.